Matus, kun messiin. Riippuu, miten sä olet nyt puhuttaa mun selkeä. Mä oon pahoillani siitä, että mä menin möläyttää Lasselle siitä sun ja Heidi. Pikku säädöstä. Jatkossa pidät mun asiat omana tietonasi. Joo, näin tehdään. Tulis muuten kovat huudot siitä hommasta. Melkein. Mutta onneksi mä sain Katarinan tajua, että se oli vaan Lasse yritys saada meidät eromaan. No, mutta toisaalta nyt kun se asia on taas pinnalla, niin ehkä mä voisin kertoa totuuden. Haluatko niinku vartavasti suututtaa Katarina vai? En, mutta se on mun tuleva vaimo. No ei oo kauaa, jos meinaat kertoa sille. Ja muutenkin mä ymmärrän, minkä takia sun pitäisi sille selittää jotain. Siitä sun ja Heidi hommasta ajaa ikuisuuksia. No ehkä sä oot oikeassa. Nyt pitää vaan katsoa eteenpäin. Taikapuoliisit täällä. Isillä on vähän heikko happi. Kyllä se tästä. Tale on tosi rikki. Ei se muuten olisi lähtenyt Göteborgiin. Ei kestä, jos ei tuu sieltä takas. Se tarvii vaan nyt vähän etäisyyttä. Ei se mihinkään muuttamassa. Toisin kuin mä. No mihin sä oot lähdössä? Jos se on musta kiinni, mä ostan Miskan kanssa ihan just omassa kämpässä. Ihanaa, että ootte tossa pistäis kaiken teidän säädön jälkeen. Se on kyllä Miskan ansio. Ei voi olla ihanampaa ja luotettavampaa poikaystävää. Sekin oli varmaan ihan fiiliksessä. Mä en ole kyllä vielä puhunut sille mitään. Mut mä löysin netistä ihan täydellisen kämpään. Mä oon aika varma, että se ryntää saman tien pakkaa, kun näkee sen. No vitsi, mä oon onnellinen teidän puolesta. Sama homma. Mä huomasin, että joku oli siivannut remonttiroskat pois spaasta. Ei niitä voinut sinnekään jättää. Kiitos. Sä osaat lukea mun ajatukseni. Kupa osaisin. Mä en olisi voinut saada parempaa vuokraemäntää. Enkä mä parempaa vuokralaista. Sä yritit soittaa mulle. Niin, joo, yritin. Mä kuulin kyllä, että sä soitit, mutta mä en ehtinyt soittaa vielä takaisin. Ootko sä kunnossa? Mä oon varmaan kipeä. Parempi jättää duunit välistä. No huumetta sulla ei kyllä oo. Mutta uupuneelta sä kyllä näytät. Mä en nukkunut koko viime yönä. Tosi huono olo. Ei kai vaan taas huimausta. Pitäisikö sun kuitenkin mennä lääkärille? No ei tää nyt varmaan mitään vakavaa ole. Vaikka äiti... Hei, mun on mentävä. Pärjäätkö sä? No joo joo, pyydä Sepulta apua, jos tarvitset. Kunhan se ensin tulis tänne. No missä se... Ei aavistustakaan. Mut hei, sä menet nyt joka tapauksessa lepäämään. No mene, mene. Oot sä nyt ees varma, et toi on Aki-auto? Pidät sä mua ihan puupään, hä? Pidän. Eipä arvaa Nikkisen Koltiainen, mikä sitä odottaa. No, Tiilen päät sitä odottaa, eikä mikään muu.
kohde havaittu. Kokille. Sä olet nähnyt paljon vaivaa. No se on tansannut tämän. Kaiken tämän draaman jälkeen. Ja ehkä vähän siksi, että sä olet niin ihana. Mitäs kertoo yksi juttu? Mä kävin tapaamassa Heidiä. Aha. Niitten Lassin juttujen takia voi. Ja kun mä halusin kuulla siltäkin, että teillä ei ole ollut mitään. No. Anteeksi. Mä olisin pitänyt luottaa sua. Kyllä mä tiedän, että sä et mua pettäisi. Ai sä ootkin jo täällä. Joo. Haluatteko te jotain? Jaksit sä hakee? Voisi ottaa kahvin. Joo, sama tänne. Okei. Okay. Kiitos. Vitsi, toi on ihana. Samanlainen se on aina. Hei, olisiko pitänyt kuitenkin mennä omaan pöytään? Sä olet puhua sille siitä yhteen muutosta. Ei, kun jättueks. Mua jännittää, mitä sä sanoo. Mutta etis sit se kämppäilmoitus. Sitähän sä näet. Hei, mikä tän koodi on? Mä näytän sulle hei jutun. Mä laitan sen. Mitä sä oikein teet? No joku on käynyt mun asunnossa. Toivottavasti tää sun kyttäyskeikkas nyt tuottaa jotain tulosta. No voit kuule lähteä ihan vapaasti vetää, jos ei kiinnosta. Älä nyt. Miks sä nyt jäi munimaa tonne autoonsa? Jos sä kailotat tolla tavalla, niin me ollaan ne kaksi, jotka jää kohta kiinni itse teosta. Mitäköhän noissa on? Huumeita. Pahvilaatikoissa. No kai ne nyt on piilotettu sinne sisään. Sitä paitsi se Nikkinen on ennenkin kuulemma diilannut jotain kamaa. Siis ei tänne kuule yhtään mitään. No ei kai, kun sä oot koko ajan äänessä. Noissa pahvilaatikoissa on huumeita. Saapahan Nikkinen saman tien pitkän kakun. Olai. Eiköhän mennä katsomaan, että minkälaisia myrkkyjä siellä oikein on.
No niin. Nyt mennään tsekkaan toi kontti, että mitä se kuljettaa. Eihän tonne voida mennä, ne näkee meidän. Ja mitä nää? Mennään nopeasti tosta. Vähän jännitystä sunkin elämään. Tää on ihan naurettavaa. Tuu nyt. Mitäköhän se Heidikin musta ajattelee? Ei olisi ikinä pitänyt mennä tivaa siltä teestä. Eiköhän se tajua. Sillä oli itselläänkin aikanaan kaikenlaisia epäilyksiä. Ja tarkentaa, että se selvis. En tiedä, olisinko me ikinä voinut mennä sun kanssa naimisiin, jos se asia olisi muutenkin jäänyt vaivaa. Ja nyt mä olisin valmis sitten kirkkoon vaikka heti. Mä rakastan sua tosi paljon. Mikä nyt? Mä valehtelin sulle. Kyllä mä petin sua Heidin kanssa. Seis siihen paikkaan senkin kriminaali! Mitä hittoa te täällä teette? No varmaan ihan sama kuin teki. Kerroitte tämän Nikkistä. Joko te katsoitte, mitä näissä laatikoissa on? Ei, vielä ei. Ottaa tähän fiilikin, kun tää on viimeinkin laadukasta tavaraa. Hieno homma. Nyt me voidaan sitten tutustua Nikkisen laatutavaraan ihan ajan kanssa. No, mitä sanot? No, tosi kiva kämppä. Siksi mä vähän ajattelinkin, että jos se olisi meidän. Ai, haluaisitko muuttaa yhteen vai? Sellainen kävi mielessä. Oliver Stago pesi sut niillä jutulla. No, ehkä mä vähän innostuin liikaa, kun näin kämpää. Niin, onhan tuo tosi siisti. Mut munkaan mielestä meillä on ihan vielä siinä vaiheessa. Vai mitä? Eli Lasse on ainoa, joka puhuu totta. Mun olisi pitänyt kertoa sulle heti. Tai sit sun olisi pitänyt mennä Heidin kanssa sänkyyn ylipäätänsä. Mä en tajua, miten mä oon tässä tilanteessa. Ensin sä petät mua ja sit sä kosit mua ja... Mä oon tosi pahoillani. Mä suostuin elämään tämän syyllisyyden kanssa sun takia. Ja mä en mennyt vankilaan sen takia, että mä en halunnut satuttaa sua. Ja tässä on kiitos. Joo, mä tiedän, että mä mokasin. Mut sillä eka kerralla me ei oltu edes kunnolla yhdessä. Ja toka kerralla mä luulen, että sä oot Nikon kanssa. Kolmatta kertaa ei enää tuu. Joku on käynyt täällä mun asunnossa sillä aikaa, kun mä pyörähdin Amalissa. Tää kuva oli tuossa lattialla, vaikka se jäi silloin tuohon pöydälle, kun mä lähdin. No jos sä muistat väärin. No minkä helvetin takia mä olisin heittänyt tuon kuvan tuohon eteisen lattialle? No, sä oot parastettu jotain. No en oo huomannut ainakaan vielä mitään. No miksi joku murtautuisi sisään eikä veisi mitään? No eihän se kauhean järkevältä kuulosta. No... Ehkä sen tarkoitus ei ollut viedäkään mitään. Ehkä se haluaa tehdä mut hulluksi. Sen mä kyllä tiedän, kuka sitä haluaisi. Niin. Sanoanko me jotain alun perin tästä suunnitelmasta? Mitäs varten te kaksi haluatte keräyttää Nikkisen? No se on mun siskon aviomies. Me etsitään todisteita, joilla se häädetään kaupungista. Mm. No samalla asioilla mekin täällä ollaan. Mä en kyllä tarvii mitään todisteita. Tietääkseni, millainen mätäroisto se Nikkinen oikein on. Ai, Aki on se Monikan mies. No niin, jos ei nyt taivasteltaisi sitä, vaan keskitytään pääsemään pois täältä. Pitäisikö soittaa poliisille? Mahtava ajatus. Sä haluat tästä tyrmästä johonkin toiseen, neinkö? Tähän ei sotketanut yhtään ketään. Minä kannatan Ismo. Poliisihan on vaan kiitollinen, kun me käräytetään sen Nikkisen huumelasta. No just tota mä tarkoitan. Ah. Pitäisikö meidän katsoa, että mitä nämä Nikkisen laatikot on oikein syönyt?
Sitä varten tänne tultiin. Tämä on punaviiniä. Mitäs siellä? Tuosta valkkari. Ja näitten papereiden mukaan ihan laillisesti maahan tuotu. No niin, nyt vähän jutellaan. Mikä juttu tää? Minä esitän kysymyksiä, sinä vastaat. Mikä helvetin takia sä oot käynyt tuon Kimun asuntoon? Sano nyt! No sulla noi harhat sen kun jatkuu, etkä sä oikeesti usko tota. Kun Sergei on nyt ihan varma, että joku on siirtänyt taikan valokuvaa. No minkä takia mä sellaista? Koska sinä yrität tehdä mut hulluksi. Tunnusta! Jiri. Jutellaan. Älä. Ei, oikeasti, jutellaan. Välirikko on, se on viimeinen asia, mitä mä haluan. Mä myönnän, mun ei olisi pitänyt kertoa Katarinalle susta ja Heidistä. Mutta hei, te saitte sen asian selvitettyä, joten... Katarina jätti mut. Sä oot varmaan tyytyväinen. Oikeasti niin. Jos me ajatellaan tätä asiaa pitkällä tähtäimellä, niin tämähän on oikeastaan aika hyvä juttu, koska mun mielestä se nainen... Se nainen oli mun morsian! Tai nyt sä oot tuhonnut kaiken. Mä en oo sun kanssa enää missään tekemisissä ikinä. Mut sehän rikki, kun Miska ei innostunut siitä yhteen muutosta. Meni fiilikset multakin. Oisin päässyt korjutun takia. Me just sovittiin. Että ei enää mitään salaisuuksia. Ja sit yhtäkkiä mä en saakaan koskea sen tablettiin. Ei kaikki tykkää antaa tunnuksia. No joo, mut kai pariskunnat sen verran toisiinsa luottaa. Niin no, kyllä mäkin tiesin Jannen tunnukset silloin, kun me seurusteltiin. Ja sen kuvan lyövely kuitenkin tään pornoa. Mitäköhän salasta Miskan koneella on? Ei tuskin mitään. Mä otan sit selvää. Sebastian, hei. Sähän oot entinen autovaras. Luulis, että sä osaat murtautua ulos, koska kerran se onnistuu sisäänkin päin. Totta kai se onnistuu. No. Sulla on varmaan sorkkarat mukaan. Jäi sä nyt jonkun konnan tunnet, joka saa ton oven auki. Mä et oo ihan tosissaan. Mä Sergeille voisin soittaa. Mäkin jätin ihan tallin, kun ajattelin, että se rupeaa soimaan just silloin H-hetkellä. Ja sama juttu täällä. Munhan täällä pitää kaikki hoitaa, ota. Tästä on kuule akku loppu. Eikä ole. Eipä se sulla katsoa tilanne ihan hanskassa aina. Mitäs nyt sitten tehdään? No sitten me kuule odotellaan, että tää lasti puretaan. Eli meidän täytyy keksiä joku hyvä meriselitys sille kaverille, joka tulee purkattaa. Joo, keksi ihan rauhassa vaan meriselitys. Mulla on ainakin varaa lahjoa se hiljaiseksi. Niin, että rahallahan tästäkin selviää. No ole sinä nyt vaan hiljaa, kun mä sen sunkin osuuden kuitenkin joudun maksamaan, vaikka haluan ois lähteä tälle typerälle retkelle. No jumalauta! Hei. Rauhoitutaan eikä aleta riittelemään. Mitä? Kestä hetkeä käy tota lehmää selvittää. Tyylikästä. No. Eli sun mielestä mä murtaudun sun kämppään ja vähän järjestelen sun koristeesi näitä uusiksi. Minä oikeesti psykopaattina sä mua pidät. No nyt osuit ihan naulan kantaa. Hei, miten Mariana tai kukaan muukaan olisi saanut avaimen sinne? No avaimia pystyy kopioimaan. Ja tai sit sä käytit sitä vanhaa hiilikuilua. Tää on nyt ihan absurdia. Mä en oo tehnyt sulle yhtään mitään. Niin, luovutat sä nyt jo. Ai säkin oot mua vastaan. Te kahdestaan, niinkä? Hei, mä en oo yhtään ketään vastaan, mutta sä syytät Mariannaa nyt ihan turhaa. Ja oikeesti, sun pitää nyt vaan hakee apua tohon sun vainoharhaan. Turha esittää, mitä äiti Teresa, mä tiedän, että sä olit sä. Sä lähet nyt tulos täältä tai mä soitan poliisit. Ja kun mä soitan ne poliisit. Sä tulet heidän itsesi niin tyhmäksi, kun totuus selviää. Ja sä aloittaa pelaa ihan väärän tyypin, kun sä ihan väärän tyypin kanssa helvettiin.
Kuule, sä saatkin tarjota tän. Kiitos vaan. Mikäs teidän kahden tarina on? Se on semmonen lyhyt ja surkea. Vähän niinku tää meidän Sebastian. No, mutta hyviä tuo tuntui sulle kelpaava. Tähän muuttuu ihan kiinnostavasti tässä. Rupee kuumottaa. Se on ihan hyvä. Kato ton Kamilla seurassa, kun tahtoo. Tuo mittari painuu pakkasen puolelle. No sulla se ei ole kuule viisari kovin korkealla koskaan käynytkään. Hei, mehän voitais välillä laulaa joku yhteislaulu. Mitä lauluja? Nää kaksi avaavat ihmissuuden solmuja ja mä autan niitä. Ai luoja, voisiko joku tappaa mut? Joo. Mä tekisin sen kuule oikein mielelläni. Mut en viitti tahrata käsiäni pettäjän vereen. No nythän tää muuttuu mielenkiintoiseksi. Jatkakaa vaan! Jatkakaa! Mä haen leikkipiilusta. Ei jaksa nyt. Jaksatte pääs. Älä intä siinä! No haluaisitko pelaa vaikka tällä? Joo. Mikäs sulla? Ei mikään. Johtuuko tää siitä, että mä en innostunut siitä sun yhteenmuuttoidästä? Hei. Mä rakastan sua. Ja sä saat kyllä sen kämpä. Et vaan ihan vielä. Oot sä varma? No tietty. Eikö oot sä varma, että meidän välit on sellaiset? Millaiset? Tarpeeksi luottamukselliset. Siis, mitä sä selität? En kai mitään. No älä sit keksi ongelmia tyhjistä. Anteeks, että mä keskeytin sun työpäivän. Mä olin vaan pakko puhua jollekin. Totta kai. Ei se ole kauan, kun mä olin itse samassa tilanteessa. Ei oo mullakaan. Niin. Sebastian. Niin ja sitä ennen Niko ja Miika ja... Jotenkin mä onnistun vetämään nää tyhjät arvot. Ja olihan mulla se yks homokin. No ainakaan sulla ei oo ollut tylsää. Mä elämä on jotenkin niin sekas. Pitäisikö sun kumminkin vielä yrittää jutella sen Jyrin kanssa? Se vaikuttaa pohjimmiltaan kunnon mieheltä. Joka valehtelee ja pettää. No ainakin se tunnusti vapaaehtoisesti. Lopulta. No, mä tiedän, voinko mä luottaa siihen enää. Siis, annasko mä tarkennan nyt, että tää Sebastian on siis ollut sekä sun että sun siskos kanssa. Kyllä, eikö on näppärä kaveri. Sä ja Monika olette kumpikin aikuisia naisia. Kummallekin sopii ihan mainiosti, että homma ei mene turhan vakavasti. Sanoin varsinainen naismielen asiantuntija. Yhden kanssa olit menossa alttarille tajuamatta, millainen se on. Mikäs juttu tää on? Kuule, ei yhtään mikään sulla. Tämä oli menossa naimisiin Isabellan kanssa, kunnes mä sitten kerron sille, että sen oikein nimi on Luokka, sen Pirjo. Ja sen elämä on yksi iso valhe. Isabella, ei kai. En. Sen takia sillä Isabellalla oli niin hirveä kiire myydä osuutensa majatalosta mulle. Sitten ei enää yhtään sanaa sitä naisista. No puhutaanko sitten mieluummin tuosta Katariinasta, jota sä myös petit? Sähän se vasta häntä eikki oot. Ei, jos miellä on useampia naisystäviä, niin siihen on aina olemassa hyvät syyt. Ei sitä heti voi tietää, kuka on se oikee. Kristiina, se ei ole ainakaan. Ei miehen kuulu antaa anteeksi ex-vaimolle, joka tekee lavastaa itsensä kuolleeksi. Eikä naisen miehelle, joka hyppää sänkyyn kenen kanssa tahansa. Ihan uskomaton. Sunhan se tässä pitäisi anteeksi pyydellä. Aijaa. Ai sen takia, että pelastaa sut tuhoutuomitulta avioliitolta. Tyrkytit itse heti siihen tilalle. Ei hirveesti tarvinnut tyrkyttää. No niin, kultamussut. Nyt kun te olette puhunut suunne puhtaaks, nyt te voitte pussata. No näkeehän se nyt ja tyhmempikin, että te haluutte toisiaan.
Sittenkin soittaa johonkin. Jos Sergei satuttaa itteensä tai muita. Niin, no ainakaan sen ei kannattaisi nyt asua yksin siellä sen Pepin entisessä kämpässä. Niin. Pitäisköhän mun vielä puhu Helenalle ja Sebastianille uusiksi? No ei se viimeksikään auttanut mitään. Ne ei oikeasti tajuu tuota Sergein tilannetta. Niin. Ei, ehkä meidän kuitenkin pitäisi kertoa Pepille. Se voisi ihan hyvin saada Sergein rauhoittua. Mä veikkaan, että se voisi vaan pahentaa asiaa. Te oikeesti tarvitsee ammattiapua. Niin. Kauheat, että se vainoo sua. Jotenkin mua käy kuitenkin se sääliksi. Niin, no on se kauheat kattoo, kun toinen tollain sekoilee. Niin. On se vaan auttaa sitä jotenkin. Se on kuitenkin mun kummitytön isä. Ja kaiken lisäksi sehän jeesas mua itekin silloin, kun mä houruilin jossain rappukäytävässä kipeänä. Niin. No, meidän täytyy nyt vaan toivoa, että saakin hoitoa. Niin. Voisi ehkä tietää, että miten se onnistuisi. Näkyykö häisiäkin piilosta, kun se ei ole tullut kotiin? En tiedä. Noniin, etin Miska. Mä näin. Ah, hitsi. Olis tullut keksiä joku parempi paikka. Nyt sun varattiin. Mä menen pikkoon. No kun mun pitää lähteä töihin. Et mene. Mun on pakko. Muuten jengi jäi mun pizzaa. Okei. Hyvää työpäivää. Pitäkää hauskaa. Sä unohtit tää. Hei, oota. Ei se sitä töissä tarvii. Saanko mä pengottaa? Et. Ei ilman Miskan lupaa. Mene leikkimään. Mitä nyt? No mä ajateltiin, että sun olisi hyvä puhua vähän Kallenkaan. Sulla on ilmeisesti ollut aika raskasta viime aikoina. Kyllä kuule ollut. Ja se syy löytyy tuosta sun takaa, että näkemiin. Anna mun auttaa sua. Jos tulit puhua Lasse puolesta, niin ei kiinnosta. Ei, kun mä tulin ihan omasta puolesta. Toisaalta on Lassikin tosi rikki sitten välirikosta. No ei tarpeeksi. Ensin syyttää Katariinaa Paulan kuolemasta. Sitten se menee kertoa sille, että mä oon pettänyt sitä. No. Ehkä Katariina leppyy. No tuskin. Sitä on ennenkin miehet kohdellut huonosti. Nyt oli vaan mun vormukaan. Niin, mun. Sä oot kuitenkin sen verran äijä, että sä myönnät rehellisesti sun tekemät virheet. No eipä paljon taida auttaa. Just kun Katariina alkoi uskoa meidän suhteeseen. Sit käy näin. Toivottavasti se ei mene tekemään mitään tyhmää. Päivää. Mä olen Katariina Mäkelä. Mun asia koskee sitä ampumista, joka tapahtui mun järjestämässä hyväntekeväisyysjuhlissa.
Onko teillä siitä tapauksesta jotain uutta tietoa? On. Mä haluan tunnustaa. Sitten kun tuo ovi avautuu, niin te alatte mun hoitaa puhumisen. Ja sinä, näet laju ketään. On nyt hiljaa siinä. Meillä on vielä hetki aikaa puhuta teidän tilannetta. No ei ole mitään tilannetta. Ei todellakaan. Ette te minun sumuta. Kuules, analysoipa hetki vaikka tuota Ismoa. Kuitenkin deittaili mun mutsi ja Kristiina yhtä aikaa. Kusetti molempia, mikä ehti. Mitä? No siinä nyt oli vaan kaikenlaista. Et osannut päätää mafiamamman ja kuolesta nousseen välillä. Kato nyt, mitä sä sait aikaa. Kiitos ja ylistys. Hei, mä pääsen kohta eroon teistä. Sä tulet varmasti ihastumaan mun valikoimiin. Antaa tulla. Miksi te olitte tuolla? No ihan vaan elämysmatkalla oltiin. Taisi olla aikamoinen elämys. Ainakin mun viinejä on juotu. Tai no, majatalonhan ne nyt on. Miten niin? Aki on tästä eteenpäin majatalon viinien toimittaja. Sä itse kävit läpi maahantuojien tarjouksia. Ja valitsi Akin yrityksen. Yhteistyöstä tulee varmasti hedelmällistä, ainakin tää alkoi tosi kivasti. Taas mua on huijattu. Sinun osi kuule vaan hiljaa. Ei käy! Me odotetaan edelleen selitystä. Miksi te olitte tuolla takakontissa? Eiköhän tää nyt ole ihan selvää. Noin 4 oli nuuskimassa mun bisneksiä.